Karjalan Sanomat julisti suomen kieltä kouluissa opiskeleville tarkoitetun kirjoituskilpailun maaliskuun alussa. Kirjoitusten vastaanotto aika kesti 3 viikkoa. Tässä ajassa toimitukseen saapui yhteensä 25 ainekirjoitusta Petroskoin 3 ja Kostamuksen 2 koulusta. 10 niistä selvisi finaalin asti. Kilpailut pidettiin 3 ikäsarjassa, 5-6, 7-9 ja 10-11 luokkalaisten sarjoissa. Jokaisesta sarjasta on löytynyt voittaja. 5-6 luokkalaisten sarjassa kärkeen nousi kostamukselaisen Anita Tenin ainekirjoitus. 2 seuraavassa sarjassa voittajiksi tulivat Petroskoin suomalais-ugrilaisen koulun oppilaan Helle Palmgrenin ja 17 koulun oppilaan Julia Pugachenkovan kirjoitukset. Meillä Kajalan Sanomissa oli tähän meidän raatiin kuului melkein kaikki meidän lehtimiehet ja meitä on lähes 10 siellä, että minä itse henkilökohtaisesti olisin halunnut nostaa nimenomaan teidän työnne ensimmäiselle sijalle. Kilpailun palkintolautakunnan jäsenet korostivat, että ylpeys omasta kotiseudusta ja kulttuurista sekä kotiseuturakkous tulevat vahvasti esille oppilaiden ainekirjoituksissa. Tästä kilpailusta haluan sanoa kiitoksia, että vaikka me puhumme suomen kielellä ja kirjoitamme, mutta aihe, joka Karjalan Sanomat ehdotti ja kirjoitti, se on Karjalasta ja se on läheinen meille kaikille, koska se on tietysti kotimme. Aika kiva, kun oli semmoinen mahdollisuus, eli mahdollisuus osallistua eri aineiden kilpailuun. Se on aina ollut kiva juttu meillä, meidän työssä, opetuksessa, sillä ne kaikki kilpailut ne lisäävät motivaatiota. Kilpailua tukenut Suomen Petroskoin toimipisteen konsuli Tuomas Kinnunen vahvisti puheessaan kielen merkitystä työ- ja kommunikaatiovälineenä sekä mainitsi, että Suomessa vastaavasti viime aikoina myöskin on panostettu venäjän kielen opiskeluun. Naapurimaassamme venäjän kielen merkitys käy yhä tärkeämmäksi. Suomen eduskunta osoitti varoja venäjän kielen opiskelun tukemiseen yhteensä 10 miljoonaa €. Koetaan ja pidetään tärkeänä, että kun naapureita ollaan, niin toivotaan, että sekä täällä Venäjällä että Suomessa niin opiskeltaisiin molempien kieltä, koska se tekee siitä kanssakäymisestä niin entistä sujuvampaa, kun ymmärretään toisia ja toisaalta myöskin sitten paljon arkisempaa. Palkitsemisseremonian jälkeen käytiin vielä vilkasta keskustelua kahvipöydän ääressä. Tilaisuuden osanottajat pohtivat tulevia kielikilpailuja sekä yhteistoiminnan mahdollisuuksia suomen kielen oppimiselle. Reino Rugev, Aleksei Mironov, Ivan Bogdanov, Viestit Karjala, Petroskoista.